No niin, tervetuloa. Tervetuloa Tasakaasun YouTube-kanavalle. Tänään ollaan Hyvinkään konetalolla. Konetalon asentaja Sami pyyhkästää Kannamiin 50 tunnin huolto ja katsotaan vähän mitä siihen kuuluu ja ennen kaikkea mitä se maksaa. Tervetuloa mukaan. Ja tässä vaiheessa niin muistakaa tilata se kanava. Se on meille aivan ensiarvoisen tärkeää. Kiitos jo etukäteen. Koneestahan on nyt purettu tosiaan astinlaudat ja ylimääräiset muovit sun muut pois ja mistä me Sami aloitellaan? Käytetään vikakoodit, luetaan, nollataan niin huolto ja sitten sen jälkeen lasketaan öljyt sieltä pihalle ja mennään siitä eteenpäin. Tietoa. Ei oo kauhean pahaseksi mennyt. Ei. Jouppilalle vaan terveisiä. Mikäs meillä siellä on? Öljysuodatin. Siellä sitä XPS:ää virtaa. Joo. Siellä tulee kivasti pihalle, kun on lämpöiset öljyt justiinsa. Niin tulee varmasti kaikki ulos. Tää on vähän jarrupolinta pois eestä. Joo, saadaan samalla osattua sitten toi Cardani ristikkokin tuolta tarkistettu se kirjaus, kun ei ole tiellä toi jarrupoli. Tuolta noin. Hyvän näköiset on. Katsotaan paljonko on kimalletta, onko niinku kullan kaivaja. Joo, tää on ihan hyvän näköinen. Vähän pitääkin olla. Muuten olisi jäänyt kulta-aaren löytymä. Melko puhtaan näköiset. Ihan niin kuin uudet olisi. Öljyt valuu. Mitäs sitten? Sitten käydään katsomassa venttiilit, miltä ne näyttää. Säädetään ne ja tarkistetaan. Puhalletaan sieltä vähän isompia kuria, ettei siellä ole kuraa missään vielä, niin että pysyy paikat kunnossa. Noin kun olis mennyt sylinterin päälle, tuo tulpan päälle. Se olisi kiva. Keskittynyt ilme. Sellaista touhua. Joo, aika moni on tuossa tuntunut tuskailevan, että hirveän vaikea päästä tänne takimaiselle sylinterille säätää venttiilejä. Ja tää nyt on mun mielestä enemmän tilaa täällä kuin missään muualla. Me otettiin tästä, nyt on purettuna jo valmiiksi, ensin tästä tää pelti, mikä on tossa noin. Elikkä tässä on nämä pellit edessä. Osas malleissa on vielä takana pellit tossa, niin purkaa ne pois sieltä. Sitten sen jälkeen siellä on tää variaattori, puhallusilma. Ja sen ottaa tuolta alhaalta kiinni ja sitten tuolla on yksi ruuvi yleensä, mistä se irtoo. Ja sitten jos ei siellä ole käyty tuo venttiilikopalla aikaisemmin, niin tää jarruletku, mikä menee tuolta ylhäältä, jos se menee siellä vielä, niin se on nippusiteellä kiinni tossa. Niin sen kun nappaa tuolta toiselta puolta irti, niin sit se tulee helpolla pois. Ja nyt kun ne on tähän purettu tällä, niin toi lähtee tää koppa tästä, kun ne ruuvit on sieltä irti, vähän kääntelemällä, niin kuin oikeesti helpolla pois. Ja sit vaan säätää venttiileen. Helppo homma. Ja special tool. Knipekset. Nyt on kohdallaan. Siis
toihan voitaisiin myös vielä katsoa, niin että jos mä en pääse näitä näkeen kunnolla, niin ton kun ottaa auki, niin sieltä näkee magneetosta noin ajoitusmerkit sit myös vielä tarkemmin. Miltä näytti? Se näytti oikein hyvältä, ne on ihan kohdallaan. Nyt ei ole vähän aikaan tarvinnut uusien vehkeiden niin venttiileitä säätää, että ne on niinku tehtaan jäljiltään hyvät. Mutta hyvä ne on tarkistaa. Katsotaan tuo takimaisen sylinterin vielä väntiin. Ei ollut säätötarpeita kakkosessakaan. Ei. Oli hyvä. Sitten laitetaan venttiilin paikoilleen ja mennään eteenpäin. Tuossa on yksi sellainen huoltokohde kanssa, mikä kannattaa vanhemmissa vehkeissä tarkistaa. Takimaisen sylinterin toi nokkaketjun kiristi. Se on muovinen mutteri, että jos se hikoilee, niin silloin sitä kannattaisi vähän kiristää. Jos se unohtuu sieltä tai se irtoaa aikojen saatossa, niin sitten tulee pahaa jälkeä kyllä. Ja vanhemmissa koneissa varsinkin niin voi lähteä löystyä ja se on helppo sieltä kuitenkin kiristää. No niin, sitten tuossa on pari muuta sellaista kohtaa, mitkä yleensä katsotaan aina asiakkaan laitteesta. Eli tämä etuperä, niin tämä kardaani, niin helposti halkee tämä kumi tästä. Sen näkee, kun katselee oikein tarkasti niin, ja painelee, että onko se haljennut vai ei. Ja jos siinä on murtuma, niin silloin se pääsee helposti pumppaan pois boorilta ja eruperä lakkaa toimimasta. Ja toinen, tää keskellä on yksi pultti, mikä voi irrota. Se huomaa helpoin, kun tuo kiittää sitä heiluttaa edestakaisin. Jos se heiluu tästä välistä, niin se on löysällä tai irti. Mutta jos se heiluu sillä niin kuin tuolta moottorin päästä asti pikkusen, niin se on ok. Se on yksi semmonen tosi tärkeä juttu. Ja toinen on tää takakardaanin pultti, niin se löystyy helposti. Niin pikkusen eteenpäin konetta, että saa kardaanin käännettyä hyvin, että sen saa kiristettyä ja tarkistaa, että se on kireellä. Ikävä, jos se irtoo sieltä se pultti. Laita proput kiinni ja tuoretta öljyä joka paikka. Mitä öljyä me nyt käytettiin? Eli me laitettiin tonne taakse ja vaihteistoon XPS-säntä 75-140. Ja sitten etuperään samaa XPS 75-90 sitten taas. Ne on hyvät öljyt. Mitäs meille sinne meni moottori? Eli meidän meni kanssa XPS 5V40. Ja nyt kun me ollaan siitä toi venttiilit säädetty ja öljyt on valunut hyvin pois, niin mä laitoin sen 2 litraa nyt öljyä. Ja nyt kun katsoo tosta, niin se on ihan täynnä. Kulkkaapa tonne öljytikun koteloon. Sehän on ihan täynnä nyt. Niin kun se seisoo pitkän aikaa, niin se öljy laskee sinne pohjalle. Ja nyt kun mä pistän sen käyntiin ja annan vähän aikaa käyrä ja annan sen laskea minuutin verran, niin sit mä katon ne öljyt sieltä, niin sit siellä pitäisi olla oikea määrä. Eli vaikka se nyt näyttää, että se on ihan täynnä, ylitäynnä, niin se ei ole oikeesti. Saatan vielä tuolla lisäänkin vähäsen. Äärimmäisen mukava paikka rasvata. Takakarttaan. Käydään nämä muut nipat kanssa läpi. Eli rasvaa. Nivelet tykkää. Sitten tosiaan katsellaan pultit. Pultit, että on kiinni. Ei ole päässyt löystymään ja kiristellään sitä tarvittaessa, niin on turvallinen ja hyvä kone ajella. Vai mitä sanoo Sami? Kyllä, ja varsinkin ensimmäinen huolto on äärettömän tärkeä, kun ne on tehtaalla, voi olla löysällä osa ruuveista. Vaikka löystyä siinä kun ajaa. Niin. Hakee niin sanotusti paikkansa, niin nyt katsellaan, että ne on kaikki kiinni. Sitten tosiaan tämmönen bonussysteemi.
meikäläiselle asennellaan tonne pohjaan toi Kannami Pro Mountin aurakiinnike, koska tämähän on meikäläiselläkin, niin tämähän on siis ihan puhtaasti työkäytössä. Tällä ei mitään niinku grasaatumia ajeta, niin sinne laitetaan auran kiinnike pohjaan. Se on hyvä tää Kannamin oma, koska se tulee tänne runkoon kiinni niin, että se ei vaikuta maavaraan eikä mihinkään ja se saa siellä olla. Vanhassakin koneessani oli kiinni ja ei haitannut ajoa niinku millään lailla. Eikä mennyt myöskään rikki. Maailman parhaat Adventure-renkaat. Siinä ne on. Samat renkaat, mitä mä halusin sinne Maverickiin alle silloin Suomen kiertoon, mutta ei ollut silloin hyllyssä. Tää on pakko nyt, kun Taisto mua aina kiusaa tästä, niin onko se nyt tasan 85 newtonia kun siellä ei, mä haen nyt momenttia vaan. Oi vitsi! Paljonko meni? 90. Asiallista. Tää oli just nimenomaan tää, että kun on vaan tämmöses niinku, tää työkäyttö on raskasta. Nauraa vielä asiakkaalle perään. Ai että. Uusi öljytty filtteri. Taas kello. Aikuinen mies. Mitä se tööttikin testata? Pari desiä lisää. Ja tosiaan oli niinku ääriään myöten täynnä ennen kuin käytettiin konetta. Joo. Ja pari desiä lisää. Desi saattaa riittää. Se on niinku viimeisen. Se justiin siinä. Se on niinku viimeisen päälle. Ainoa vaan, että ei näy, kun on niin puhasta. On nestettä. Voitais vielä testata, että se kestää nyt kun pakkaset tulee. Hyvin on. Melkein 50 astetta. Tässä on hei tää työmääräys. Tästä näkyy kaikki mitä sille tehtiin. Elikkä se on ykköshuolto. Ja silloin oli ajettu 713 kilometriä 41 tuntia. Ja huoltohan sisältää niin sen, että siellä on vikamuisti luettu. Ja päivitetty kaikki päivitettävät jutut mitä siellä on. Ja huoltomuistutus nollattu. Moottoriöljyt ja suodatin vaihdettu, perävaihteistoöljyt vaihdettu, eli etuperästä, takaperästä ja vaihteisto, niin kaikkien niiden öljyt on vaihdettu. Ilmatussuodatin on niitä puhdistettu ja öljytty, se oli mennä hiukan likainen. Niin se on kunnossa. Sitten venttiilivälykset tarkistettiin ja ne oli ihan kunnossa, siellä ei tarvinnut säädellä niitä, mutta ne on tarkistettu kaikki. Alustan kaikki nivelet on rasvattu. Ja pultit kiristetty, eli siis siellä alustasta niin kaikki pultit mitä sieltä löytyy niin käydään läpi. Teen on tehtaan jäljitä sitten kireellä oikeesti. Sitten variaattori on purettu ja huollettu. Eli sieltä on avattu niin ykkös- ja kakkosvariaattori. Ykkösestä putsattu niin noin yksi suuntalaakeri ja kakkosesta tarkistettu kaikki ja puhdistettu ne. Ja katsottu, että hihna on kunnossa. Sitten siellä on käyty kaikki sähkölaitteet läpi, että ne pelaa, valot, pilkut, töötit, prinssit, kaikki ohjauslaitteet ja mitä siinä on, että ne pelaa. Ja sitten se on kirjoittanut POS-webbiin sähköisen järjestelmään. Sieltä löytyy sitten niin mistä tahansa PRP-huollosta niin voi tarkistaa, että ne on tehty. Ja sitten se on koettu tietenkin, että se on turvallinen ajaa ja varmasti kaikki toimii.
Ja tosiaan se 4 tuntia oli työaikaa, mitä siihen meni. Ja sitten tosta löytyy vielä lista kaikista noista osista ja tarvikkeista, mitä sinne on mennyt. Että näkee kaikki merkit ja määrät sitten tarvittaessa, jos haluaa katsoa tarkemmin. Ja sitten tuossa toiselle sivulle on mennyt tuo loppusumma. Loppusumma on 551,83 €. Siinä on se on sitä myöten, että kiitos ja terve. Siinähän siltä selviää. Noniin, ei mitään, kiitoksia. Kiitoksia. Tästä on hyvä lähteä ajelle syksy ajoin. Oh.